Nyt on meidän pojat kuule tullut hulluksi. Ne on saanut päähänsä, että minä pärjää enää yksin. Isä! Isä! Ollaan huolissaan susta, kun alkaa olla ikääkin ja asut yksin täällä. Ja... Aika loukkaavaa. Ja niin on. Se oot sinä, joka täällä haisee. Anteeksi? Teräkitty öljy, kuorittu mänty, sahanpuru, pikkusen hikeä. Mä oon Saimi. Jaa, mikä nainen. Skibis. Anteeksi, kuka siellä on? Isäs puhelimessa Saimi. Pystyisikö sun äiti rikolliseen toimintaan? Tuolla pyörii semmosia vanhushuijareita. Saanko mä ottaa susta kuvan? Eihän minä mikään malli ole. Enpä semmoista tarvitsekaan, vaan ihmistä. Annetaan elämän päättää reitti. Kruuna vai Klaava? No, Klaava. Oikeelle. Pääseekö tuolla tavalla periin? Jossain vaiheessa. Ehkä nyt alla vähän ymmärtämään. No, mikä siis on loman tarkoitus? Katsoa pitkään sitä ihmistä, jonka kanssa matkalle on lähtenyt. Kauniisti sanottu.